No niin, ja morjesta vaan taas kaikille. Olisi tällä kertaa Baku City, Azerbaidžanin kisa, ja itellä ei ole mitään kerran viimeinen rata, ja se on kyseessä, en ole ikinä ajanut. Joo, uusi rata. Mä en ole ajelin yhden kisan jo silloin harjoittelua tässä. Joo. Vähän Monacon tyyppinen, että on niitä aitoja siinä. Niin, juuri katurata meininkiin. Niin, lähellä juuri. Ei lupaa hyvä. Pitkä on suoraan ainakin. Jaha. Sitten tuli vähän äkkiä jarrutus siinä. Joo, sillä lailla pikkasen niinku. Täytyy seurailla koko ajan tota karttaa, et näkee milloin tulee mutkia. Joo. Aika lailla 90 mutkia näissä. Näköjääs. Oi. Tämä mutka. Ja aikainen jarrutus, joo. Kattaa sitä varovasti sit tää pieni nousu täältä. Oho, hoi, mikä vittu tämä on? Oliks se siinä jo? Juu. Joo, semmonen. Tosa kyllä kolisee kisassa. Niin kolisee. Tää pitäis vetää, ei mitään käryä. Joo. Sitten tää viimeinen, kun alkaa tää viimeisen mutkan jälkeen nää, niin tän saa ihan kaasun pohjassa nää löysät mutkat. Selvä. Ei siis jarrut olla turhaa. Ei. Kato, juu. Nice, toi on muuten nätti mutka yhdistelmä. Niin on. Mä veikkaan, että metsi on biimis. Veikkaakka. Mä vähän luulen joutui niin varovaisesti, että... Kyllä! Kyllä! Oliko paalu? Kyllä! Täymsa! Paalu paikka. Vähän sanoin. Noni. Tää on nyt rata, jos kaikki eka kierrottuneen hyvin. Joo. Softeilla vedit vie. Juu. Eiks ookin aika erikoista? Joo, tää tuntuu olevan sun heini. Juu. Sun kannattaa koittaa niin suorilla ohitusta. Sen vinkin mä annan. Juu, täytyis vaan tottua tohon rataan ensin. Joo, kyllä se siitä parin kierroksen jälkeen tottuu. Juu. Se kannattaa ottaa kans varovasti se, kun noustaan se pieni ylös siitä mutkitella. Juu, se oli härski. Nyt tuli hyvä lähe. Nyt oli yes. Hyvä lähe. Oho, vähän... Mitä? Ensin lagas ja sit mä musta tuli haamu alta. Sinne vaan sisälle väännetään väkisin. Oho, hoi, hoi, hoi. Saavutus avattu Launcher Master. Tossa. Oho. Semmonen. Eiköhän menee niin pituiks ajaminen. Enkö saa vetää täysiä? Joo, oh! Kattaa ennakoida se alussa. En ennakoin. No niin. Sinne mentiin. Jaa juu, siellä on jatuskon. Se on vittu, kun ei tunne rataa, niin ei tunne. Näinhän se on.
Tää on sinänsä jännä, että mun rengastattiinko soppin jälkeen meni. Aivan. Vähän pehmeellä kyllä saanut ehtoa koko kisan loppu. Mä en nyt halua tätä missata, kun mä oon nyt voittamassa kerran. Joo. Ai että. Mä oon vasta 2 kertaa ehtoa. Juu, ei, ei jinksauksia taas. Ei. Tää on ainakin väliä. Niin. No, tää on jotenkin järkevämmän oloinen katurata mitä Monaco. Oo. Onneks tällä kerralla ei oikeestaan toi etusiimen vaikutus on niin kauhea. Joo, ei oo ole sitä pahemmin kolautunut. Niin on. Mulla on aika hyvin kolauteltu, mutta ei silti tunnu pahalta. Aha, okei. Okay. Hyvin sä siinä tulet mukana. Joo, yllättävän hyvin vielä sinnitellä. Nyt kun sanoin, niin eiköhän kohta olla seinässä. Mm-hmm. Oi, no niin. Nytkö? Joo, nyt tuli seinä vastaan vähän pahemmin. Aha, sit siipilä. Joo, punaisella ollaan jo. Ei mut kun mediumia alle siinä vaan. Jollei sit vielä koettais vaan sinnitellä. Ei, kyllä vetäis nyt medium vaan alle. Tän on mun sanoneen. Niin on paskaa ajaa. Niin mulla kyllä sitä. No vois kyllä mennä parikolle jo. Mitäs se rajaa nyt? No niin, se on noin pitkällä sit täällä. Tossakin menettää monta sekuntia. Niin on. Ei kun jaa, softin ne mulle heittää sitten. No. Millä sä lähdet? Supereella. Okei. Vaihtaa. Kiire on. Pitäisikö ite ajaa niin loppuun kuin saa ja vetää sitä vasta, koska nääkin on nyt vasta 19% kuluneet. No oikee eturengas 24, mutta kyllä näillä kestää, eli seuraat renkaat vois olla ne supersoft. Se vois olla ihan hyvä kyllä. Niin, tätte mediumia ensin. Niin. Paljon sä sanoit, että nyt oli kulunut? Oikee eturenkas oli 24%. Aa, no juu. Mä kestää komeesti. Joo. No, täällä on 2 Renaultia ja massa. Ihan nipusa. Aha. Mitästä sä nyt uskaltaa tehdä? Ei varmaan mitään. No kun ei näe edes liiku mihinkään. Kyllä mä lähden syöksymään tohon vaan. Oi. Jos Roosberg menee nyt varikolle, niin voisi itekin mennä. Joo. Vähän veikkaan, että näin käy. Tosi pehmeet loppuu siinä alta. Super pehmeet. No. Tai sinittele sen kierroksen. Niin. Ei oo totta! Mitä?